hei, me ollaan tässä kaunissa metsää vieressä, kaunissa talossa, kylässä Satulla. Kiitos Satu, että sä kutsut mua tänne sun luokse. On ihana olla täällä. Sulla on ihana kaunis talo ja ihana perhe. Kiitos. Kiitos tästä. Ja se oli niin kuin puoli vuotta sitten, kun me oltiin meidän rumpukurssilla. Myöskin ihan niin kuin luonnossa. Ja sitten oli se ilta ja me mentiin saunaan. Ja sitten me rupesimme puhumaan elämästä. Se oli niin kuin, tuli niin luonnollisesti. Ja sitten sä avasit itsesi mulle niin kuin eri tavalla tai jotakin tosi syvää. Se niin kuin vaikutti niin kuin, tosi syviin, niin kuin kosketti mua. Sun rakkaustarina. Ja sitten me päätettiin, että me tavataan uudestaan ja ehkä sä haluat niinku meillä niinku jakaa sitä sun tarinaa. Että nimenomaan sen takia, että ehkä se koskettaa toisia ihmisiä myöskin ja auttaa niiden elämäntilanneessakin. Eiks näin? Joo. Ja nyt tuntuu itse asiassa vahvasti siltä, mä en muista mistä kohdasta me ikään kuin lähdettiin sitä tarinaa silloin siellä saunassa puhumaan, mutta jotenkin tuli hirveän vahvasti ja elävästi mieleen se hetki, että jotenkin lapsen saaminen on värittänyt mun elämää oikeastaan aina. Että mä haluaisin, ihan siis mä muistan aivan lapsesta asti, mä ajattelin aina, että musta tulee äiti ja mä haluan olla äiti. Ja päiväkirjassa on paljon merkintöjä, että mä varmaan 20-vuotiaana mä oon äiti. Ja, että se on niinku ollut semmoinen tärkeä. Ja jos mä katson sua, niinku, sun luonto, sä olet ihan niinku, se on niinku niin luonnollista olla äiti sulle. Ja sä olet niin leikillinen. Muistan, mä sanoisin, sä olet niinku Peppi Pitkä tossa. Joo, muistan. Se oli ihan mun mielestä, ja jotakin se luo mulle niin turvallisen tunteen, että kun mä olen sun kanssa, se on ihan niinku turvallista. Joo, että jotakin, että sus on semmoinen luonto ihan niinku luonnollisesti, tiedätkö, että sä nautiskelet sitä. Niin kuin olla lasten kanssa. Ja ihmisiä. Kaikkihan ollaan lapsia. Niin. Mutta mä luulen, että se rakkaustarina ikään kuin, että se on joku niin kuin, että se on itse asiassa jotenkin osa sitä rakkaustarinaa, tai se rakkaustarina, että se on se jotenkin se juonne siinä, mikä kulkee sen kaiken sisällä. Ja lapsen saaminen on ollut tosi vaikeaa ja hirvittävän tärkeää. Joo. Ja se on mun mielestä niin kuin myös jälkikäteen, kun mä mietin kaikkea tätä tarinaa, mikä tässä on, niin jotenkin alleviivaa ja allekirjoittaa ja laittaa huutomerkit kaiken ympärille, että kaikki on mennyt just oikein. Että ei ole niin kuin tapahtunut mitään, mikä olisi väärää, vaan ihan päinvastoin. Se jotenkin kaikki on ollut aivan silkkaa rakkautta. Joo. Haluatko sä jakaa, mistä se meni liikkeelle tai miten se alkoi se teidän tarina? Mä vielä niinku siis jotenkin, mä huomaan, että mä nyt selkeästi perustelen ja selittelen jollekin kauheasti. Ja se on varmasti mun niinku sisässäni oleva myös semmoinen niinku kulttuurillinen toteamus, että mikä on oikeanlaista rakkautta. Ja mä oon kasvanut siihen ja mun tavallaan koko ympäröivä maailma, perhe ja lapsuuden ystävät allekirjoittanut sen, että ainoa tapa rakastaa maailmassa on olla niin kuin yksi avioisessa heterosuhteessa. Se on jotenkin se, mistä mä lähden liikenteeseen. Ja sitä varten varmasti niin kuin jotenkin se mun oma tarina on jollain tasolla mulle itsellenikin vaikea. Koska musta on se perusta, mistä mä lähden. Mä oon kuvitellut, että se on se elämän totuus. Niin, koska yhteiskunta sanoo meille, mikä on oikein. Just näin. Eiks näin? Ja sitten vielä suuremmin, että kun se oma perhe siihen niin kuin yhteiskunnan lisäksi. Että jos siinä ihan omassa lähipiirissä on enemmän avoimuutta, niin silloin on helpompi ikään kuin olla yhteiskuntaa erilainen tai erilainen. Ei välttämättä, mä en edes ajattele, että tarvitse olla vastaan, vaan jotenkin uskaltaa olla kokonainen, oma itsensä. Itsensä siinä ympäröivässä kulttuurissa, koska mä luulen, että siihen mahtuu kuitenkin tosi paljon enemmän moninaisuutta kuin mitä oikeasti näkyy. Me vaan ahdetaan itsemme kauhean pieniin laatikoihin. Ja sitten myös itse sisällään ahtaa itsensä siihen laatikkoon ajoittain, että se on vähän semmoista niinku taistelua sen kanssa, että laajenen, ei taas. Ja ehkä niin tämän pohjan, jos huomaan, että mä heti lähdin perustelemaan, niin mä lähdin vähän käymään tätä dialogia varmaan näiden mun omien puolien kanssa, että onko tämä oikeasti ihan ok vai eikö tämä ole ihan oikeasti ok, mutta se on se lähtökohta. Ja mä olin ihan normaalissa
normaalissa Niin. parisuhteessa mieheni Ollin kanssa. Ja meillä oli oikeastaan kaikki ihan kivasti. Joo. Ei sillai parisuhteessa ongelmaa, mutta oli ongelmia sen lapsettomuuden kanssa. Että hirveä määrä keskenmenoja ja semmoista surua ja ehkä semmoista yhteistä masennusta oli ilmassa. Vähän semmoinen niin kuin hankala olla. Joo. Ja sit vaan kävi niin, että mä rakastuin. Ihan niin, että jalat meni alta. Täysin. Siis jalat meni täysin alta. Joo. Ja mä rakastuin. Ja jotenkin niin jälkikäteen sekin tuntuu niin semmoiselta, että ihan johdatukselta, että mä tutustuin tähän ihmiseen, koska mun siis läheinen ystäväni Lotta oli kuollut. Joo. Ja sit siinä kohtaa halusin hänen leskestään. Ja Lotta oli pyytänyt sitä vielä niin kuin viimeisinä elinkuukausinaan, että hän on Jonista tosi huolissaan, että jos mä voisin vähän pitää hänestä huolta. Ja me oltiin lähdössä Jonin kanssa, minä ja mun puolisoni Olli ja tämä mun ystäväni leski Joni lähdettiin yhdessä sitten mökkiviikonloppuun ja sitten ihan viime tinkaan tulikin Jonilta viesti, että hei, onks ok, että hän ottaa yhden työkaverinsa mukaan? Totta kai se on ok, ota vaan. Joo. Ja sieltä sitten saapui John. He menee helposti sekaisin, kun on Joni ja Jon. Niin mä sanon sen takia John. Joo. Sanotko näin? Joo, ettei myös silleen sekavaksi. Niin. Kehen sä nyt rakastuitkaan? Niin. Monta niitä nyt oli. Aivan, joo. Ja se oli jännä juttu siis. Kun se tuntui, että heti vaan kun tuli se katsekontakti siihen ihmiseen, niin et sen tuntee, että sisällä lähtee jotain väreilemään. Se tuli niinku keho. Kyllä, todella. Keho, hyvin kehollinen sellainen, niin kuin, semmoinen vaan. Et myös sen semmoisen tavallaan vähän niin kuin kolkon masentuneisuuden olotilan keskellä. Meillä oli ollut paljon omia ongelmia, mun rakas ystävä oli kuollut, mutta se sai niin kuin elämää mun kehoon. Ja mä tiedostin, me oltiin viikko samassa paikassa, mä tiedostin, että mä oon siis tosi ihastunut. Ja mä kerroin sen myös tälle hänelle. Joo. Mä oon tosi ihastunut. Miten hän otti vastaan sen kaiken? No hän on hyvin korrekti ja kohtelias ihminen. Hän sanoi, että kiitos tästä palautteesta. Just toinen on niin sydän verillä ja toinen on kiitos palautteesta. Ja kerroin siis myös puolisolleni Ollille jo silloin, että tämmöinen juttu on. Se oli tosi reilu. Niin. Kaikkien kohtiin. Niin. Joo. Ja itse en tietenkään ajatellut silloin sitä reiluutena, mulla oli vaan niin vaikea olla, että ehkä jopa ajattelin itsekkäästi, että haluan vapauttaa itseäni siitä vaikeasta olotilasta, koska mun mielestä puhuminen kumminkin vapauttaa. Kyllä. Joo. Ja oikeastaan niinku sitten ei seurannut varsinaisesti mitään muuta, kun mä olin hetken aikaa ihan niinku pääpyörällä, mutta sitten arki taas niinku menee uomiinsa ja meidän viisas yhteiskuntammehan neuvoo, että sitten vain et tapaa enää koskaan sitä, kehen olet rakastunut ja jatkat siinä avioliitossa sieltä, että se on niinku oikein. Sait sä jostakin sellaista neuvoa myöskin, niinku, puhut sä niinku sun kavereiden kanssa tai perheen tai... Mä en puhunut asiasta oikeastaan siinä kohtaa varmaan juuri kenenkään kanssa. Mä en ole aivan varma enää. Pitää tunnustaa, että mä en ihan tarkkaan muista. Niin. Sain kyllä niin sit perheet jossain kohtaa sain palautetta, kun tämä tilanne niin eteni sit sillä tavalla, että puolisen vuotta meni ja me kohdattiin sitten uudestaan. Olin Thaimaan reissulla ja taas olin sopinut tämän mun ystävän lesken kanssa, että tavataan. Mä olin yksikseen reissussa ja hänellähän oli sitten tämä John siellä matkakaverina. Ja ei niin puoli vuotta ollut tehnyt mitään sille ihastukselle, että se oli saman kuin sen ihmisen näki, niin semmoinen olo, että joo. Ja sitten siellä reissussa oltiin ja silloin kyllä huomattiin vahvasti, että tunne on molemminpuolinen. Ja ennen mun asiaa sit sen enempää haluttiin edistää, niin halusin taas jutella Ollin kanssa. Ja päädyttiin siinä kohtaa Ollin kanssa sit sellaiseen, että erotaan, mutta ollaan kuitenkin tekemisissä vielä, että katsotaan ihan rauhassa. On tilanne, että mun on pakko niinku selvittää, että mä oon siis mä oon ihastunut aikaisemminkin, mutta mä olin niin järisyttävän rakastunut, että mun pitää selvittää. Miten Olli otti sen vastaan? Toki
se oli varmasti alkuun siis shokki. Joo. Et tietysti myös Olli on kasvanut siinä samassa yhteiskunnassa ja samassa ympäristössä, Joo. missä niinku myös ehkä jollain tavalla niinku miehien suhde naiseen on jossain määrin jopa omistava. Että siinä käydään semmoista kukkotappelua, että hetkonen. Ei ole toista vaihtoehtoa. Niin, näin. Joo, just näin, Joo. kyllä. Mutta sitten mä kumminkin näen, että Olli näki sen jonkun toisen vaihtoehdon. Että se tilannetta oli silleen, että no okei, sit sun pitää tutkia se juttu, että hänpä tutkii, eipä hänkään ole kauheasti naisia tapailut tässä niinku meidän suhteen aikana, tai siis ei yhtään. Et hän tapailee sitten naisia kanssa ja katselee, mitä elämässä on tarjota. Et oikeastaan Olli ottikin sen niinku sille käännöksen ihan positiivisesti päin, että kiva, tämmöinen tauko sitten, että hänelläkin on vapaata ja tehdä ihan mitä haluaa. Ja siinä kohtaa sain siis perheeltäni suoraan palautetta, kun kerroin tästä vanhemmilleni, tästä meidän, että ollaan erossa jonkun aikaa, niin silloin tuli tiukka, että tähän ei sit saa liittyä mitään kolmansia osapuolia, että se ei ole oikein. Ja se jotenkin edelleenkin, se tuntuu jossain tosi syvällä, tosi pahalta. Ja mua harmittaa hirveän paljon, että mä siinä kohtaa sanon ihan suoraan, että se ei ole niin teidän asia millään tavalla. Vaan mä vastasin, että joo, ei tietenkään liity. Mikä se on itsensä kieltämistä. Ihan kauheeta. Mä vein niinku ikään kuin itseltäni sen, mikä on mulle totta, jotta mä olisin niinku oikeanlainen. Nimenomaan, joo. Ja se on siis, sehän on ihan hirveän satuttavaa ja haavoittavaa. Joo. Sä olet haavoittuvassa paikassa. Niin, että sä voi tuntea niitä tunteita, mitä sä niinku tunnet. Kyllä. Joo. Mitä sä haluat tuntea. Just. Mieti. Joo. Aika vaikea paikka. Kyllä. Ja sitten niiden ihmisten kanssa, joiden toivoisi, että on ikään kuin sun elämän tuki ja turva, ja sun pitääkin laittaa joku esitys pystyyn. Että mä oon tämmönen, jotta mä sovin niinku teidän porukkaa. Kyllä. Vaikka se ei pidä paikkaansa. Joo. No sittenhän mä elin siis aivan niinku elämäni kevättä. Mä olin niin rakastunut. Me oli tosi ihanaa yhdessä. Ja sitä kesti ehkä puoli vuotta. Mitä nyt semmoinen niinku alkuihastus. Ja se ihastus ei siis varsinaisesti hävinnyt mitään, vaan ehkä sen niinku puolen vuoden aikana mä vaan tajusin sen, että tässä tarinassa on kuitenkin sekin puoli, että mun tunteet ei ole koskaan sammunut Ollia kohtaan. Että en mä itse asiassa ole valmis vaihtamaan Ollia tähän ihmiseen. Että mä itse asiassa rakastan näitä molempia. Ihan eri tavalla. Niin mä haluaisinkin kysyä, että rakasit sä niitä nimenomaan niinku eri tavalla niitä? Joo. Ja sä löysit yhdessä ihmisessä sen niinku ne omaisuuksia, missä sä toisessa ihmisessä ei löytänyt. Eiks näin? Joo, just näin. Ja sitten myös siis mielenkiintoista on mun mielestä tosi mielenkiintoista se, minkä myös Olli havaitsi, että jotenkin, että mä olin, että kun mä olin niin rakastunut Jonskiin tai Johniin, joo, niin että se teki musta myös niin kuin ihmisenä jotenkin paljon avoimemman tai iloisemman tai jotain, että se toi mulle niin paljon energiaa, että meillä oli Ollinkin kanssa jotenkin niin kuin, tosi hyvä olla yhdessä. Et se oli itse asiassa jotenkin sellainen, että tuntui siltä, että se oli just oikein mulle. Et kun puhuttiin siitä, että mä oon myös ehkä ihmisenä ilma, niin mulla on niin paljon annettavaa jotenkin. Ja niin kuin ikään kuin, että se rakkaus pääsee aukeamaan. Että mun ei tarvitse kahlita itseäni mihinkään. Että se niinku sun kuppi on niin täynnä, että se aja niinku yli, tiedätkö, ja sitä rakkautta niinku saa niinku enemmän ihmiset sinusta. Kyllä. Että se on niinku tosi mielenkiintoista mun mielestä. Joo, kyllä. Joo. Ja myös mitä vapaammin se saa virrata, niin ihan sitä paljon enemmän sitä oikeasti on niinku jakaa. Et mulla ei ollut yhtään semmoinen olo, että se olisi millään tavalla haastavaa, se vaatii organisointia. Ja mä en missään vaiheessa myöskään ollut niin, että mä en juttelisi näitä asioita auki. Mä juttelin koko ajan asiat auki Jonskin ja Ollin kanssa, että aina missä kohtaa mentiin. Että okei, nyt mä ajattelen itse asiassa näin, että mulla on nyt tämmöinen tilanne, että mä en pysty valitsemaan teistä kahdesta. Että mä rakastan teitä molempia aivan eri tavalla. Ja Ollille se oli itse asiassa yllättävän helppo asia. Varmasti myös osin sen takia, että Olli tuntee mut niin hyvin. Että se jotenkin niin kuin näki sen, että itse asiassa hän näkee, että toi varmaan, että ei voi ehkä sanoa sun juttu, tai niin kuin, että kun mä en niin kuin halua myöskään luokitella itseäni mihinkään, että mä en usko, että mä oon ihminen, jolla on pakko olla monta suhdetta, mä vaan uskon, että mä oon ihminen, joka pystyy rakastamaan hirveän eri tavalla, hirveän erilaisia ihmisiä, ja se oli niin kuin se kohta. Ja Olli näki sen. Ja Olli näki sen, että hän ei niin kuin kokenutkaan enää mustasukkaisuutta, vaan hän oli sillä niin kuin, että miksi hän olisi mustasukkainen, että hänellähän on sut niin kuin ikään kuin jo ja niin paljon kuin hän susta haluaa.
Ja jotenkin myös sitä kautta mä huomaan, että, että me Ollin kanssa oltiin niin kuin jotenkin niin paljon vapaammassa rakkauden tilassa, että meidän yhteys oli myös hirveä, vahvin mitä ne on koskaan ollut. Me puhuttiin paljon avoimemmin asioista. Ja... Et senkin mielenkiintoista, eikö näin? Miten se parisuhte muuttuu? Joo. Joo. Et välillä ihmiset niinku pelkää, että ei, että tästä ei tule niinku mitään. Joo. Ja miten se kaikki rupeaa pyörimään. Mutta teidän, niinku, miten teillä se kaikki toimi, se oli se ihan niinku toisenpäin se meni. Ihan toisinpäin. Siis tuli niinku, energiat lähti liikkeelle. Rupesi jotenkin kaikki vanha tomu ja turha lähti eteenpäin. Ja sitten myöskin keskusteluyhteydet aukesi. Ja myös, että se pakottaa myös vähän niinku keskustelemaan. Koska on myös tärkeitä ihmisiä enemmän ja ei halua niinku menettää. Kyllä. Tai ei halua myöskään niinku tuottaa mitään kohtuutonta tai turhaa tuskaa kenellekään. Mun mielestä semmoinen, että tehdään niinku pettäminenhän esimerkiksi on hirveän yleistä, tosi yleistä. Ja se on myös jollain tasolla hyväksyttyä. Niinku ainakin tälleen mä niinku koen, että semmoinen vähän salavihkaa, että jos et jää kiinni, niin ihan ok. Mutta mä en taas kokenut sitä, että se olisi yhtään mun juttu, koska siitä jäisi enemmänkin semmoinen vähän likainen olo. Kyllä. Niin se oli mun tapa myös jotenkin selvitä siitä, että kun puhuu vaan koko aika kaiken auki, niin silloin jokaisella on myös vapaus valita. Ja silloinhan se ikään kuin on vapaata, eikö vaan? Joo, silloin on se vapaa. Joo. Ja se myös haastoi ehkä mua siis tosi hankaliin tilanteisiin, sellaisiin aiheisiin, mitkä on vaikeita. Oli vaan semmoinen, että mä haluan nyt ottaa tänne esille ja puhua. Sain myös siis täältä Johnilta paljon palautetta, että wow, että hän ei ole ikinä ollut ihmisen kanssa, jonka kanssa on näin helppo keskustella näin vaikeista asioista. Ja mä olin itsekin ihan se, että mäkään en tiedä, että mä oon se ihminen, mutta siinä kohtaa mä olin. Niin, mielenkiintoista. Koska mä en todellakaan ole niin kuin se, vaikka oman perheeni parissa, niin on tosi vaikea nostaa asioita esiin. Mutta toisaalta sulla ei ole toista vaihtoehtoa. Ei mulla joo. Jos olet päättänyt, että sä haluat niinku puhua niitä juttuja, että sä ei halua niinku peittää niitä, tiedätkö? Että sulla ei ole toista vaihtoehtoa. Jos sun vastapäätä on sellaiset ihmiset, kenestä kuka on tärkeitä sulle, eikö näin? Just näin. Joo. Et sitten sä vaan olet siellä, sut on visätty veteen ja sun pitäisi sieltä uida, tiedätkö? Joo, kyllä. Joo. Ja sitten se oli niinku mielenkiintoinen siinä mielessä, että useinhan se saattaa olla silleen, että koko ulkomaailma vaikka tietää jostain suhteesta, mutta se puoliso ei tiedä. Mutta se oli enemmänkin niin päin, että se oli niinku meidän kolmen, niinku, tai ei mitenkään meidän kolmen tietoisuudessa, mutta siis Ollilla ja Johnillahan ei ollut siis mitään suhdetta keskenään, vaan mulla oli. Että se ei ollut mikään kolmen suhde, niin että meillä oli ne avoimet, mutta välttämättä ulkomaailmaan asiaa ei niinku jaettu tai puhuttu. Mitäs mutta olitte niinku kolmestakin yhteistä, niinku, että tiedätkö, että niinku olit yhden pyytän vieressä ja ei. Semmoista ei. Joo. Ei, ja sitten se niinku johtikin, niin siis niinku sillä, että ei mitenkään, että jos olisi ollut joku juhlatilaisuus, mihin molemmat tulee, niin kyllä niinku he olisivat pystyneet olemaan samassa tilassa, mutta siinä tuli sitten, ei Ollin puolelta, mutta Johnin puolelta se, että se rupesi sitten miettimään, että ei, että tämä ei sovi hänelle. Että hän haluaa, että hänellä on vaan niinku täysin sellainen niinku normisuhde yhteen ihmiseen, mikä on siis ihan, totta kai ihan täysin hyväksyttävä. Mun mielestä siinä ei ole mitään pahaa, jokainen saa päättää sen itse. Että se ei välttämättä ole ainoastaan yhteiskunnan painostus, vaan se on niinku, siinä on omat arvonsa sille ihmiselle ja tärkeytensä. Aivan. Ja sitten John hirveästi painosti mua siihen, että mun pitää valita, mutta en mä pystynyt valitsemaan. Lopulta hän totesi, että ei, hän ei pysty tähän, että hän lopetti sit sen suhteen. Ja eihän mulla nyt ole siihen mitään sanottavaa. Ja sehän on siis ihan valtavan surullista. Ettei se ole mitenkään, että onhan sulle tää toinen suhde tässä. On toki, mutta mä menetin ihmisen, joka oli siis mulle todella rakas ja tosi tärkeä. Ja niin kuin sillä lailla, että seinä meni kiinni näin. Koska hän oli niin rakastunut, että hän koki, että hän ei pysty. Hän ei pysty, niin, että se on ainut mahdollisuus. Niin, mutta Satu, miten siellä välillä tapahtui teillä vielä? No, mutta se tulee nyt vasta. Se tulee nyt vasta. Okei. Ja tässä vaiheessa mä en tiennyt asiasta vielä. Okei. Tässä vaiheessa vielä, tää tulee vielä, siis tää on ihan lisämauste tähän. Mä en tiedä tästä asiasta. Mä oon kirjastossa, mä rakastan niitä saattaa kirjoja, hyllyjä. Otin sieltä yhden kirjan, uutta valoa enkeleiltä, että enpä kyllä ole enkeleihin perehtynyt koskaan, mutta miksei? Voin olla perehtyä, kun mä aina otan silleen, että mä otan tän ja sitten mikä se sattuu olemaan, mä en kato. Et tuli nyt tämmönen, mielenkiintoista. Sitten mä selailin sitä, siellä välissä oli muumikortti, mä näytän sen kortin, se on olemassa vielä. Siellä välissä oli muumikortti
missä Vili-Jonkka juoksee ihan silleen, että hätääntyneenä, siellä on kaikkia tyyppejä siellä kortissa. Sitten mä käännän sen ympäri, niin siellä lukee onnea meidän äitille ja mamille. Sitten mä oon silleen, että okei, että joku on unohtanut sen kortin tänne väliin. Ja mä en tiennyt sillä hetkellä, että mä oon siis raskaana. Niin. Ja sitten siitä meni en muista kuinka paljon siitä meni aikaa, mutta jonkun verran siitä meni aikaa. Mulla oli vielä niin pitkä tausta niissä keskenmenoissa, että mä en todellakaan hötkyille, että jos yhdet kuukautiset jäi pois, se oli niin kuin silleen, että onhan näitä nähty. Mutta sitten jossain vaiheessa oli semmoinen olo, että jotenkin tässä olossa on jotain semmoista, mitä mulla ei ole koskaan ollut aikaisemmin. Ja Jotain uutta. Jotain uutta. Ja nyt mä vein raskaustestin, mä olin 200 meidän villakoiran kanssa kotona, eli ensimmäisenä kerran mitä villakoiralle, että Mimmi, täällä näyttää olevan vauva tulossa. Ja sitten siinä tulikin sitten seuraava vaikea kohta, koska mä en tiennyt kuka on lapsen isä. Tai itse asiassa aika vahvastikin siinä kohdassa tiesin, että mulla oli sellainen olo, että tämä tilanne on pedattu, että lapsella on 3 vanhempaa. Ja se oli myös Ollille ihan selkeää, kun sitten jollain tavalla siihen äitiyden alkuun liittyy monenlaiset pelot. Myös se, että käykö tässä nyt niin, että mä oon yksin tämän lapsen kanssa ja selviiks mä yksin lapsen kanssa. Ja siinä vaiheessa Olli otti tosi ihanan aktiivisen roolin. Olli sanoi, että se on ihan sama, mikä meidän tilanne on, että ollaanko me parisuhteessa vai ystäviä vai mitä me ollaan. Niin sä et ikinä jää yksin lapsen kanssa, että hän on tässä. Ja häntä ei häntä ei kiinnosta, että onko se lapsi biologisesti hänen tai ei, koska vanhemmuus on myös jotain ihan muuta. Tosi kaunis. Oli. Hän oli tosi miten sanotte, mature man, mitä se suomeksi, kypsä mies. Joo. Ja myös se, että Olli tajusi sen alusta asti hirveän vahvasti myös sen, että vanhemmuudella ja parisuhteella ei myöskään mitään tekemistä toistensa kanssa. Ne on 2 ihan eri tarinaa. Wow. Ja silloin siinä kohtaa mä ajattelin myös vahvasti sen, että tämmöisen ihmisen mä haluan mun lapsen isäksi. Kuka mietti sen tavalla. Joo. Ja Ollilla on niin valtavan suuri rakkaus. Semmoinen jotenkin siis rakkaus on hänessä valtava. Ja semmoisen ihmisen haluaa lapselleen elämään. Joo. Niin, mutta miten sitten eteenpäin? Te olitte Johnin kanssa, mitä John otti sen vastaan? No siis mehän oltiin Johnin kanssa siinä kohtaa. John oli laittanut ne välit poikki ja John oli tosi vaikeassa paikassa itse. Joo. Että hänellä oli hirveän hankalaa. Ja otti sen kyllä sitten uutisen, toki kerroin hänelle, otti sen vaihtelevin mielin vastaan. Hänelle olisi tosi tärkeää, että olisi saman tien tehty siis äidin verestä ne DNA-testit, että olisi selvitetty se isyys. Mutta ne on hurjan kalliita ne testit siinä vaiheessa, että mä en ole valmis lähteä sitä maksamaan. Mä itse ajattelin, että kuka tahansa tämän lapsen isä onkaan, niin mä tarvitsen sen rahan siihen lapseen sinä päivänä, kun se syntyy. Että mun mielestä mitään niin valtavaa kiirettä ei ole, kun se lapsen odotusaika on kuitenkin 9 kuukautta. Ei se on ei elämä siinä ajassa vielä muutu miksikään, niin olisihan hän toki voinut sen omakustanteisestikin tehdä, mutta ei sitten halunnut. Se oli Johnille tosi vaikeaa aikaa se odotus, kun hänellä on myös siis elämän suurin haave ollut aina se perhe. Ja sitten oltiinkin tämmöisessä hänelle hyvin haasteellisessa tilanteessa. Miten teitä välit sitten silloin? No sillä vaihdellen, että mä halusin tarjota taas semmoisen avoimen tilanteen, että neuvolaan saa tulla molemmat isket. Ihan oltiin siellä sitten vuorotellen. Se taisi olla niin, että oltiinko me kerran siellä peräti kaikki 3. Mutta se oli taas Johnille ehkä sit vähän semmoinen vaikeampi tilanne, että me käytiin vähän sit niin, että ultraääniä kun on 2, niin Olli tuli toiseen ja John tuli toiseen. Ja tällainen yritin jotenkin tarjota isyyden mahdollisuutta molemmille. Ja olisin tarjonnut senkin mahdollisuuden, sanoin, että synnytykseen voi mun puolesta tulla molemmat. Että musta se olisi ollut itse asiassa ihan jopa kätevää. Niin, kätevää, vielä ylimääräiset kädet siinä. Niin, kyllä. Mutta siis loppujen lopuksihan synnytys oli niin valtavan nopea, että Ollikaan hädin tuskin ehti sinne mukaan. Että John ei olisi ikinä ehtinyt Helsingistä Kotkaan. Olli hädin tuskin auto lähti Porvoosta, että se tuli noin 20 minuuttia ennen kuin vauva putkahti maailmaan. Aika nopea ensisynnytys oli myöskin. Kyllä, todella nopea. Joo. Ja siis,
Mutta sitten siinä ensimmäiset vauvakuplat oltiin tässä Olli ja minä ja vauveli. Ja sitten oli vaan siis siitä vauvasta niin häkeltynyt ja pyörryksissä, että siinä meni kyllä useita viikkoja ennen kuin me isyystesteihin mentiin. Ja silloin todettiin, että Olli ei ole biologinen isä, mikä oli toki alkuun Ollille vähän vaikeakin asia. Tietysti sitä sitten toivoo sitä, varmasti myös sitä, että se olisi biologisesti oma lapsi, mutta meillä oli niin valtava määrä niitä keskenmenoja, yhteisiä keskenmenoja takana. Että teidän tausta oli samoinen. Niin, että aika nopeasti Olli siihen kyllä niin kuin sopeutui ja sitten siihen olisi voinut tosi paljon taas vaikuttaa se ihminen, joka esitti nämä DNA-tulokset. Et kun hän sanoi Ollille näin, että sinä et ole isä, niin taas niin kuin pientä koulutusta, isyys on niin paljon muuta kuin biologia. Voi sanoa, että lapsessa ei ole sun kanssa samoja geenejä tai niin. Se oli niin mustavalkoinen, että joku viranomainen tulee sulle sanoa, että sä et ole isä. Niin mä luulen itse asiassa jälkikäteen puhuttiinkin siis siitä, että se oli se, mikä vei sen jotenkin sen muodelman sekaisin. Joo, koska aina voisi sanoa niin monen eri tavalla, tiedätkö, vähän niin kuin pehmeämmällä tavalla, koska se on niin herkkä hetki ihmisellä. Niin on, kyllä. Joo. Ja ne on niin isoja, siis ne on niin isoja asioita, että varmaan siitä nykypäivänä puhutaankin ihan hirveästi just niin kuin viranomaisten ja hoitohenkilökunnan, että miten suhtautua ihmisiin, kun ihmisillä on niin monenlaisia tilanteita, että osaisi vaikka mieluumminkin kysyä ennen kuin lähtee vaan niin kuin, just taas tämmöinen niin kuin heteronormatiivista, että asiat on näin ja piste. Kyllä, joo. Sitten Johnille alkoi ehkä helpommat ajat sitten sitä kautta, että hän on selkeästi ihminen, joka kaipaa niin kuin selkeitä vastauksia ja selkeitä asioita. Että kun selvisi, että lapsi on biologisesti hänen ja hän vasta sit niin kuin siinä kohtaa, kun Ollin isyys oli selvinnyt, että se ei ole biologisesti olemassa oleva tosiseikka, niin sitten vasta John tuli ensimmäisen kerran katsomaan vauvaa. Okei. Miten se oli? Miltä se tuntui, kun hän tuli ensimmäistä kertaa? No olihan se siis, kyllä mä silloinkin niin kuin vaan se, että se ihminen on tosi rakas ja sitten vielä siinä on niin kuin se lapsi. Joo. Niin kyllä se oli, että se veti mut kyllä hetkeksi aikaa taas. Mä olin jotenkin aivan sekaisin, että mitä mun nyt kuuluu tehdä. Että kyllä mä haluaisin ton ihmisen mun elämään. Ja mutta nyt niin kuin vuosien varrella tämä asia on kyllä lähtenyt tosi... Siis, tiedätkö, kun tässä ei ole ollut itse asiassa mitään kompastuskiviä. Siksi musta tuntuu vielä niin vahvasti siltä, että kaikki on jotenkin vaan niin kirjoitettu tähtiin. Tämä on tuonut semmoisia ihmisiä jotenkin tämän lapsen ympärille, jotka on itse asiassa kauhean yksinäisiä ja jotenkin vähän syrjään ajautuneita. Niin ikään kuin pakotettu tällaiseen niin kuin yhteisten asioiden selvittämiseen. Ja se, että on tämä lapsi, jolla on 3 isovanhemmat ja Aaron siis semmoinen rakkauspakkaus, että siis se on vaan ihan käsittämättömän upea tyyppi. Että hän tuo niin paljon iloa kaikille. Kyllä. Joo. Et mun mielestä se on niin elämän paradoksi. Eikö se ole? Sen kerralla kun sä niin jakasit mulle sitä sun tarina, se kosketti niin syvästi, miten paljon semmoinen tilanne voi tuota rakkautta kaikille ja iloa. Eiks näin? Joo. Koska just toi paradoksi sen takia, että näistä Aaron elämän niin kuin 20 ihmisestä, niin suurin osa on ehdottomasti sitä mieltä, että mä oon jotenkin niin kuin toiminut tosi väärin. Että mä oon tämmönen niin kuin nainen on Madonna tai huora, niin mä oon huora. Ja sitten samaan aikaan siellä on se niin kuin näiden kaikkien ihmisten tärkein. Siis varsinkin mun äiti on ehkä yksi niistä, jolle tämä on jostain syystä niin kuin kaikkein vaikeinta, just se, kun hänelle selvisi, että se Olli on tehnyt siis alusta asti, että se ei välttänyt hänen lapsensa. Ja niin kuin tämän tarinan nyt on kertonut, niin ehkä säkin kuulet sen, että se ei ollut valtavan suuri probleemi Ollille. Mutta sitten kun mun vanhemmat sai kuulla siitä, ne oli ihan kalpeena, miten sä Olli voit ja oot sä Olli aivan järkyttynyt ja Olli on ihan miksi mä olin, jotenkin, että mikä tää ongelma on. Hänellä ei ole se ongelma, eikö sen joku toiselle ihmiselle, mikä ei ole hänen ongelma. Just näin, joo. Mutta sitten tuli niinku selkeästi se tilanne, että niinku Ollilla on tosi vaikeaa ja mun vanhemmat oli pitkään jotenkin, että tarvitsee Olli tukea ja apua ja jotenkin, että hänellä on niin hankalaa. Ja se oli niinku tosi kummallinen ja just se, että miten niinku
miten tämä, että se niinku vihan määrä ja että miten tämä on mahdollista. Ja samaan aikaan, että onko sillä mitään merkitystä, että katsovat lasta oikeasti. Joo. Että sen, niinku sen puhtaasta rakkautta. Just näin. Joo. Että se, miten se on tapahtunut ja miten se meni ja miten se tuli meidän elämään. Että niinku, et se ei ole se niinku tärkeä. Tärkeä on se, kuka meidän edessä. Joo, kuka tänne. Ja se niinku, jotenkin myös se, että kuinka paljon sitä lasta oli niinku, mitä erilaisimmin keinoin yritetty ja sitten se vaan vahingossa. No siis mun mielestä, ja mun mielestä se vahingossa, että mun mielestä se tarinakin myöskin, että miten vaikeaa tällä oli saada lapsia ja yhtäkkiä se niinku tapahtui sen tavalla, että sekin on tosi mielenkiintoista. Ja mun mielestä se oli ihan niinku siis rakkaus, mikä sen lapsen toi tänne ja semmoinen vapautuminen ja avautuminen sille rakkaudelle. Aivan. Että ei enää määritäkään sen jonkun lain mukaan, että nämä asiat ja nämä laatikot, vaan ne lähteekin vaan elämään sitä elämää. Joo. Ja nykyaikana mä ymmärrän, että Aarolla on niinku periaatteessa 2 isää, kuka pitää hänestä huolta. Ja 3 vanhemmat, kuka pitää hänestä huolta. Hän on tosi onnellinen. Hän on tosi onnellinen. Ja siis mähän olen varmasti maailman onnekkain äiti. Että mun ongelman ihan oikeasti enemmän niin päin, että mä koko ajan kalenteriin katon, että pitää olla tarpeeksi pitkä pätkä äitin kanssa. Että ei voi koko aika olla jossain muualla, koska siellä on joku isovanhemmat kaikki, että hei me haluttaisiin Aaroa yökylään, haluaisi viedä teatteriin ja pappa, me kutsutaan siis, koska Aaron biologinen isä on ruotsinkielinen, niin häntä kutsutaan pappaksi. Että sekin oli kauhean selkeä, että ei tarvitse miettiä, hän on pappa, antaa olla svenskaus med Aaro, eli Aaro oppii vielä 2-kieliseksi tässä. Ja sitten on isä. Joo. Ja hyvin helppo äiti. Ihanaa. Se on niin kaunista mun mielestä. Että se niinku, et totta kai on näitä elämässä niinku vaikeat tilanteet niinku kaikille jossain vaiheessa. Mutta miten se selvität tämän tai mitä sieltä tulee ulos. Että se on tosi kaunista. Ja myös vielä kun rupeaa miettimään niinku sitä, että miten sä otat asiat. Siis tämän asianhan olisi voinut tehdä niin, että me kaikki riidellään ja huudetaan ja ollaan niinku tukkanuottasilla. Mutta jos sen voi tehdä näin, että meillä kaikilla on itse asiassa ihan hirveän hauskaa, kaikki haluaa olla Aaron kanssa. Ja me nykyään siis Jonhan eli pappa tulee välillä siis tänne meille viikonlopuksi niin, että Olli saa myös kotona. Että nykyään me istutaan saman pöydän ääressä ja sen on mahdollistanut Aaro. Wow. Ja mun mielestä se on ihanaa, että Aaro voi nähdä, että kaikki hänen vanhemmat on tässä. Ei meillä ole, heillä ei ole mitään ongelmaa keskenään. Ihanaa. Että se vähän vaati aikaa, eikö näin? Just näin. Ja sitten jossain vaiheessa se on ihan niinku normaali. Ja sitten se vaatii myös sitä, että kun mä niinku itekseni niinku, pappalla eli Johnilla on ollut niinku, varmasti kaikkein vaikein tämä juttu. Ja sen takia hän on usein, tai ei usein on liioiteltu, että hän on joskus ilkeä ja inhottava. Ja silloin kannattaa heittäytyä vaan tyhmäksi, koska tämä on ollut mulle niin paljon helpompaa, että antaa mennä ohi, on vähän aikaa olematta tekemisissä ja sitten taas jatketaan ihan uudella. Ja ihan tosi pieniä asioita, kun mä huomaan, että tilanne on se, että myös mulla alkaa kiristyä, hänellä alkaa kiristyä, kun me tunnetaan sen verran, että hän tietää, että mistä nauhasta saa mut suuttumaan. Niin kun rauhoittuu, niin se lyhyt viesti, että tiesit hän, että olet tosi tärkeä Aarolle, että olet ainoa pappa, joka Aarolla on, enkä halua sinua pois Aaron elämästä. Se riittää aina, se laukaisee sen, koska sit sieltä tulee se, että mua aina pelottaa, että mennään ulkopuolelle. Mutta et se jää. Että se pelko voi tulla välillä. Joo. Ja nykyaikana kaikki vanhemmat tietävät ja kaikki niinku toimii ihan hyvin. On ihan toimiva. Ja sitten tähän mä vielä pakko kertoa, musta on ihana, kun Jon sit sai lopulta sen isyystestin tuloksen. Ei se oli jo ennen sitä ennen kuin hänen isyystestinsä tulee. Hänellä tuli ekaa kertaa tapaamaan Aaroa ja sitten hän ei ollut siis vanhemmille kertonut asiasta mitään. Ja hän jännitti niin paljon, hän ei ole mitään hän asian, että ethän sä voi vaan mennä vanhemmille kertoa, että mulla onkin nyt lapsi. Et yleensä sä just nimenomaan olet esitellyt sen tyttöystävää, sitten ottanut naimisiin ja sitten tulee lapsi. Jotenkin se, että hänellä oli niin vaikea, hänen vanhemmat tulivat, että onko se sairaana, ja hän oli arvailuja kaikki. Onko sun syöpä? Onko sä kuolemassa, kun sä oot niin kalpea? Ja sä olet aivan. Ja sitten hän sanoi, että eikö hänestä tullut isä.
Ja se, miten hänen vanhemmat jo siitä, että kun se oletus on, että sä oot siis kuolemassa ja selviää, että sä oot saanut lapsen, se helpotus on vaan ihanaa, tosi sitä on ihana asia. Joo. Ja sitten ne tuli jo ne Jonskin perhe on hirvittävän ihastuttavia sieltä tuli koko sisaruskööri, heitä 4 ja sitten vanhemmat niin tulivat tervehtimään Aaraa ja tämä tapahtui ennen sitä isyystestin tulosta. Ja se oli se Jonskin äiti, ihan se oli. Jos nyt jostain syystä kävisi niin, että meidän Jonski ei ole biologisesti isä, niin sopiiko sinulle kuitenkin, että minä olen isoäiti? Oo. Sopii joo, ihana. Niinku tupa täynnä isoäitiä. Maramummoja. Joo. Kiitos. Joo, Aara, ihana lapsi. Mä näin nyt tänään ensimmäistä kertaa hänet, kun mä tulin käymään teillä. Ja niin kuin, et huomaat, että hän on saanut sitä huomioita ja sitä rakkautta niin paljon. Hän ei kaipa sitä. Tiedätkö, välillä lapsista näkee, jos ne kaipaavat sitä. Joo, mutta hänestä näkee, että hän on ihan niin kuin täynnä sitä rakkautta. Hän on niin kuin tosi onnellinen lapsi. Syntynyt rakkaudesta. Ja ihan kuulla tuonne äidin niin kuin parasta, mitä voi kuulla, on se, että toinen näkee, että lapsi on jotenkin täytetty sillä. On, sitä näkee. Kun mä astusin ovesta sisään heti. Niin kuin, joo. Mä haluaisin Satu sulta vielä kysyä sellaisen kysymyksen, että mikä on rakkaus? Mä luulen, että rakkaus on kaikille ihmisille eri asia. Sitä ei voi niin kuin yleistää. Mulle kuitenkin tosi paljon rakkaus on sitä, kun mä sen verran kuitenkin sitten, tai henkinen maailma on mulle niin tärkeä, että mä luulen, että rakkaus on joku niin paljon meitä suurempi voima, että mitä vahvemmin me ollaan itsellemme ja itsessämme läsnä, niin sitä vahvemmin se rakkaus voi meidät täyttää ja säteillä. En usko, että se on mikään meidän aikaansaama tai saavuttama asia. Enkä mä myöskään usko, että se on jotain, mikä olisi toisilla tai toisilla ei. Että se on niin kuin kaikille ihan yhtä lailla olemassa oleva ja saavutettava. Joo. Se on vain se, että huomaat tuossa sen ja otatko sä sen vastaan. Joo. Että se on kaikille kuitenkin tarkoitettu. Ja mä uskon, että myös että ihan yhtä lailla samanlaisissa annoksissa. Et kun puhuttiin tuosta kupista, että mun kuppi läikkyy yli, niin mä uskon, että jokaisen kuppi läikkyy oikeasti yli. Joo, ihanaa. Ja myöskin se, että jokainen saa siis toteuttaa itseään siinä rakkaudessa ihan niin kuin haluaa. Tai mikä tuntuu hyvältä. Ja se on se ehkä mittari sille rakkaudelle. Että mikä tuntuu siltä, että on niin kuin lempeä ja rauhallinen hyvä. Joo. Ja vielä yksi kysymys. Mikä on elämän tarkoitus sinulle? Löytää se, siis uskaltaa olla yhteydessä siihen rakkauteen. Ja ehkä nimenomaan uskaltaa, koska mun mielestä pelko on ainut, mikä siinä on tie. Joo, ihan kauniisti sanottu. Joo. Mutta mä kiitän sinua sydämen pohjasta, että sä olit valmiina jakamaan sun tarinan, sun rakkauden tarinan. Ja mä toivon, että ehkä joku löytää sieltä vähän niin kuin inspiroi sitä tarinasta ja uskalta elää oman elämän niin kuin samalla tavalla, kuuntella omatta sydäntä, ei kuuntele vain yhteiskunta tai miten toiset sanovat, tai nimenomaan, että mitä on sulle itselleni tärkeää. Ja jos sieltä mennä liikkeelle, että sitten kaikki on mahdollista. Kiitos sulle, Satu, tästä. Joo, kiitoksia.